Come along with me. Tule mukaani. Come along with us. Tule kanssamme. Come and help us. Tule auttamaan meitä. Come and see me anytime you like. Tule tapaamaan minua milloin haluat. Come and see me at night. Tule tapaamaan minua yöllä. Come and see me now. Tule katsomaan minua nyt. Come and see me when you have time. Tule katsomaan kun sinulla on aikaa. Come and see me. Tule tapaamaan minua. Come and visit me. Tule käymään luonani. Come at any time you like. Tule milloin haluat. Come at early morning. Tule aikaisin aamulla. Come in. Käy peremmälle. Hei hei,